Moi, mä tein nyt korttitempun. Sä kato tulla. Mä kato. Peli. Kortteja. Peli. Aloitetaan tää temppu sekoittamalla ja vaikka. Ja sitten tän tälle. Sano stop. Stop. Toi on teidän korttinne. Sitä ei tiedä kukaan maailmassa. Paitsi ehkä taikurit. Jos nynnekö. Ja sano stop ihan milloin vain. Stop. Otetaanko pois vai lisätäänkö vielä? Lisätään 2. 1, 2. Entä vielä? Ei. Eli tässä. Ja sitten jaetaan ihan vaan reilusti puokkiin. Ja kato nää molempien päällimmäiset kortit. Jotkut luulee, että kun taikurit tekee jotain, että ne huijaa. Siellä on ruutuessa ja toinen on eli toi Maija, eli pataakka. Ja kato toinen, jos te hyvin menee, se on pataässä. Ja se on pataässä. Eli tää kuvaaja teki tän. Tänään on ustot ja nää, että ei voi olla mitenkään, mä en voinut huijata. Ja kiitos tästä. Moro.